Siinäpä onkin komia kone, Muurmessa valmistettu Profi 6 VD vuodelta 2000. Alkuperäisessä ohjausjärjestelmässä oli pääkallokahvat. Ne nyt on uudet kahvat, useimmat ohjausjärjestelmän laitettu siihen tilalle. Testikäyttö on vielä tekemättä. Saapa nähdä, miten lähtee toimimaan. Ensimmäinen hakkuukone Usevolt ohjausjärjestelmälle. Siellä on Ketosen koura päässä ja Epekin mittalaite. Täällä on vielä venttiilikoppa auki. Siellä on johtosarja laitettu tuosta kaikille kuormaimen ohjaussiivuille on laitettu kaapelit uusiksi. Ja sitten esimerkiksi noiden telien nostot on jätetty koneen vanhaan ohjausjärjestelmään, koska ne on ollut ihan kytkimillä tehnyt, että siihen ei ole tarvinnut niihin koskea. Sitten kaapeli on vedetty tuonne ohjaamoon tosiaan koko matkan. Kone onko se tuonne, se laitettiin tuonne keltaisen spiraalin sisään. Sieltä se menee ohjaamoon, ja kun käydään ohjaamossa kahtomassa, niin sehän näyttääkin sitten mielenkiintoiselta. No niin. Elikkä siinä on vasemman puolen ohjauskahvassa, siinä on tuon Epekin mittalaitteen tuo esivalintapaneeli on tuohon kahvan kylkeen laitettu. Ja sitten ohjauskahvassa on pieni metallinen lisäkiinnike, jossa on nuo hakkuupää käyttönappulat tuossa kyljessä. Ja sitten ihan normaalisti jatke on tuossa noin peukalolla. Ja ohjauskahvaa pystyy siitä ohjailemaan. Kohta päästään testaamaan, miten toimii. Tuolla on vielä muutama ylimääräinen nappula. Siellä on pyyhkiä ja muuta mitä siihen koneessa onkaan näitä. Oikealla puolella on sitten tuossa näyttö laitettu. Samanlainen kytkinpaneeli tuonne noin ja ohjauskahva toimii siinä. Nuo on tosiaan hakkuupään toiminnoilla vielä kanssa nuo. Ja sitten mittalaitteen käyttörulla tuossa. Ja virta on otettu tällä kertaa virta-avaimen takaa. Ja kone alkaa olla testikypsä. Tuossa kun kellotin, niin arviolta kaksinkertainen aika meni hakkuukoneen ohjausjärjestelmän päivitykseen verrattuna ajokoneeseen. Mutta tuossapa se näyttää nyt liikkuvan. Hämärä ehti jo tulla ja huomiseen menee varmaan koneen testaaminen ihan mettässä, mutta kaikki toiminnot toimii ja uskoisin, että siitä tulee hyvä. Ehdottomasti ainakin parempi kuin